niin sydän pysähtyy, äijät äisystyy. Kaikki katsomaan kääntyy, kuinka rytmikkäästi. Ne liikkuvat sitä, ei riitä kertomaan kuvakossa. Ne painovoimaa liikkeidään uhmaa. Ne tulee tehdä kaikkea turvaa. Kyllä sitä sako pidellä niitä hetken aika. Kiitos, oho, kyllä niissä on kaikkea. Niissä on pidellyt kuinka pitää. Kumitisti, oi, oi. Tavalliset riittarit tullut missään. Kumitisti, oi, oi. Se tokkaa, Suosin antaa. Rinna viittoutuu kiikenä kohtiin. Ja. Joo, siinähän sitä olikin. Mä en muista siitä. Yllättäen mä en muista siitä konkaan.